Huomio, huomio, kuuluuko? Hyvin kuuluu, kuuntelen. Tuura lähti, mitä teen? Seuraa tiiviisti ja raportoi. Selvä. Sitä tunnin verran ympäri kaupunkia ja ihmetteltä, minne se on menossa. Nyt se juoksi takaisin kotiinsa. Leivetti vielä, se oli vaan aamulenkillä. Mä oon täysin poikki. No voi itku, nyt se lähti taas. No ei kun perä ja äkkiä. Halo, halo, kuuluuko? En jaksa enää askeltakaan. En askeltakaan, ja nyt se karkaa taas. Voi rähmä näitä nykyajan agentteja. Härski! Härski Harkikainen, missä oot? Härski! Härski! Kuuntelen! Täällä Aivo. On vaihtanut operaation päämajaa. Se on nyt Hesperian baari. Aha, minkä takia? Älä kysele, vaan toimi. Hanki jostakin Tuuran toimiston pohjapiirros, murtautu sinne kellarin kautta ja hanki todisteet Tuuran kieroilusta. Toimi, loppu. Kyllä täältä löytyy muutakin seuraa, ettei tarvitse piipun kanssa jutella. Tää? Esimerkiksi minä vapaudun vartin päästä. Mä olen nyt kellarin ovella. Käytä piippua tiirikkana. Aha. Täällä on karmea valosaa. Joku voi nähdä meikäläisen. Ammu lamput paskaksi. Neiti, ensimmäinen samanlainen. Miten niin ensimmäinen? Tää on jo viides. Kaikki on ensimmäisiä. Lääkäri lupaisi juota vaan yhten. Joo, tämä ovi se on. Tässä on nyt pelti ovi, jonka takana on Tuuran toimisto. Mitä teen? Polta piipulla lukko irti. Aha. Onnistuuko? Hemmetti, hemmetti. Mä oon taas ulkona. Ai ulkona vai? Niin. Mä oon ihan pihalla. Mitä mä nyt teen? Vaihta ala ja unohda koko homma. Tai meille ei pompi piparkakkuja tänään. Eivät me enempää piparis kuin tääkään homma. Ensimmäinen samanlainen.